liian pitkä. Saisi mennä vähän lähempää tuohon. No niin, hyvää torstaita vaan. Kyllä taas tulee semmoista skeidaa tuolta radiosta, että työllisyystavoite karkaa, se on mukaan tämän pandemian syytä. Ei hemmetti. Ei tää pandemia ole mitenkään syypää tuohon, että tavoite karkaa. Nehän olis saanut sieltä lisää vielä rahaa, vaikka kuinka paljon. Mitä paskaa tää nyt taas on? Mitä siellä oikein selitetään taas? Ihan kauheeta kuraa taas. Työllisyystavoite karkaa mukaan tämän pandemian. Ei tällä pandemialla ole mitään tekemistä tuon työllisyyden kanssa ja niiden tavoitteiden kanssa. Kyllä siellä on lupaukset taas lyö nollaa. Kyllä semmoista kuraa taas ihmisille syötetään. Ihmiset joutuu vaikeuksiin jo muutenkin, niin sit vielä tämä työllisyyshomma ei hyvältä näytä. Kyllä siellä on nyt Marinit ja muut, niin ei silläkään, kyllä sen paikka on kohta liipasimella. Sekin ämmä joutaa kohta pois sieltä paljolta. Eihän tästä tule yhtään mitään. Siellä syytellään tätä pandemiaa. Kyllä se on hyvä laittaa tätä pandemian syyksi kaikki tommoset hommat. Kun itse sössitään siellä ja ryssitään hommat. Nyt syytetään pandemiaa siitä, että työllisyys karkaa. 75% työllisyystavoite karkaa. Ei pandemialla ole mitään tekemistä tämän 75% kanssa. Se on ihan varma. Rahahan sieltä oltaisiin saatu vielä, mutta ei oteta lisää. Marini siellä vielä oli jyrkästi, että ei mitään lainarahaa siellä oteta. Kaikille samat säännöt, ettei liikaa vaan oteta rahaa, ettei vaan selvitä työllisyydestä ja muusta. Siitä ei saa missään nimessä selvitä. Sekin pitää laittaa ihmiset vaikeuksiin. Mutta eihän nuo kermaperseet ole mitään välitä. Ne tienaa monta tonnia kuussa. Siellä vaan pyöritellään ja liipa laapa. Kyllä pistää taas vihaks tää homma ja tilanne. Ei mulla muuta. Oikein hyvää torstaita vaan kaikille.